aika paikkoja, kun vielä hyvin tarjolla. Ja ensimmäisenä meidän, jotka pääsee paikkaan, lähtee tavoittelemaan Manchesterin Terrieri Chiliä. Ja juttuun näkökulmien, joka valmistautuu 3.5.7 ja 3.5.8. Lakseihin tehtiin uusi kärkitulos, reikiä, hiilu, 30-65. Eli 20 nolla maksien nippuilla meidän tehtynä. Nyt siellä on vauhdissa maksien tämän erään viimeinen koira 3-0-6-20 Pompertolien Suvi Anne ja Minna Iltanen Kirkkonummen kentän kerhoon. Ja minä menossa nyt numero 104, Henri Nyyppi, Joosu Kärkiturheilija.